Huomenta päivää. Tänään on vuorossa kirjain D, joka on siis demonit. Eli kaikkia tämmöisiä pelkoja, mitä mulla on ollut. Mä oon aina tosi silleen utelias ihminen, varsinkin kaikkien tämmöiseen gore, kauhu, tämmöisiin juttuihin liittyen, että mä oon aina pienestä lapsesta asti tällaisia selaillut. Mut mä oon kans kauhean pelkuri tällaisiin asioihin liittyen, tai ehkä johtuen just siitä, että mä aina selaan tollasia pelottavia juttuja, mut sit mä en pysty olemaan katsomatta niitä, mut sit mä aina jälkeenpäin ärsyttää, että mä taas pelottelin itteeni. No nykyäänhän mä en ole niin sillä lailla taikauskoinen, mut silti tämmönen perus pimeän pelko. Tai oikeastaan ei se ole varmaan pimeän pelko, vaan mä pelottaa, että mä säikähän. Et jos mä katson kauhuelokuva, niin mua nyt ei niinku pelota mikään asia, mikä siinä tapahtuu, vaan se, että milloin sieltä tulee se korotettu ääniefekti ja välkkyvät valot. Pääsiin just tossa Insidious, kun siinä se vitun Darth Maul siellä keittiössä. Kaikki, jotka on nähnyt sen leffan, tietää sen. Vaikka mä tiedän, että siellä tulee se säikky, niin sit mä ehkä pelottaa enemmän, kun mä oikein ootan sitä. Sit mä aina yritän olla silleen, että okei, älä tässä vaiheen vedä henkeä, koska sit sä säikähät ja tukehuttaa jotain. Et sit mä aina yritän sillain ottaa mahdollisimman paljon ilmaa ennen kuin se säilyskohtaus tulee. Ja sit just se pimeä siinä mielessä, että esim. Jos mä joskus pienempänä olin kävelemässä kotiin ja sit kun mun piti kävellä sellaista tietä, jossa on niinku, tai perus tämmönen suburb lähi esikaupunki, en mä tiedä, kuitenkin kun on tällain taloja molemmin puolin ja sit näis taloista, siis niiden pihojen eessä on tai ne pihat on silleen reunustettu semmosilla puskilla. Siis kaikki nyt varmaan tietää, mun verbaliikka ei nyt tästä niinku aamusta oikein taivu tällaiseen kuvailevaan suoritukseen. Mut kuitenkin puskat reunustaa taloa pihaa. Ja sit siellä on tietenkin se yksi aukko, että ihmiset ja autot pääsee sinne pihalle. Niin sit kun mä kävelen sitä keskellä tietä tai siinä tien reunalla, niin sit mä aina pelottaa, että sieltä puskan takaa tulee joku murhaaja. Kun mä sitä vähiten ootan, niin sit mä aina yritän kävellä siinä keskellä tietä. Mut sit mä aina pelottaa, että tavallaan mä näyn. Tai siis tavallaan mä houkuttelen molemmilta puolilta niitä murhaajia mun kimppuun. Ja sit nuorempana, kun rupes käyttää tietokonetta. Silloin ennen vanhaa oli muodissa kaikki tämmöset säikytysvideot sun muut. Esim. Joskus vitosluokalla ATK-tunnilla mun kaveri näytti semmosen videon tai flash-videon. Se perus, missä menee joku rakkauslaulu ja sit ne sanat menee siinä ruudulla. Sit siihen tulee se manaaja tyttö ja huutaa ja voi sitä kauhua. Musta tuntuu, että mä traumatisoiduin siitä varmaankin, koska mä en sen jälkeen sit oikein uskaltanut katsoa mitään tämmösiä nettivideoita, taas katoin jonkun mielenkiintoisen olisen flash-video ja tällainen, niin mä aina, tai ylipäätään video, niin mä aina yritin kelaa sen loppuun tai silleen scrollaa läpi ja katsoa, että tuleeko sieltä mitään yllättävää. Kaverit kertoi, että oli se semmonen, missä pitää etsiä kolme eroavaisuutta niinku kahdesta kuvasta. Sit kun sitä, siinä oikein yrittää katsoa niitä eroavaisuuksia, vaikka niitä ei ole ollenkaan, sit siihen tulee se kirkuva naama perus. Ja sit mä löysin sen jossain vaiheessa. Mä en avannut sitä itse. Mä olin mun velille silleen, että hei, kato tää, koska mä tiesin, että joo, sieltä tulee se, niin hauska jekku. Sit mä jäin siihen, mä menin siihen kauemmas viereen kattoo, että miten mun veli reagoi. Mut siis kun mä ite ootin sitä niin paljon, että mä säikähin sitä itse sen verran, että mä niinku romahin lattialla sillain kyyryyn tai polvilleen tai sikiöasentoon ja rupesin huutaa itse. Ei ihan mennyt toivottuun tapaan. Sit lapsena mua aina pelotti, että mitä niinku saunasta löytyy. Koska jos mä olin suikussa ja sit meillä oli semmonen lasiovi siinä ja sit koska sauna oli päällä se höyrysti ja sit mun piti vetää ne vedet pois sieltä suihkun jälkeen. Et sit kun mä avaan sen oven, niin sit siellä odottaa joku. Tai sitten jossain vaiheessa mä vaan muistan, että mä ajattelin, että siellä on joku Taavetti-niminen saunatontti, joka on hirveen ilkeä ja tyyli puree mua tai jotain. Ja sit kun se joulukalenterissa oli se näsä, ja sit siinä alussa, aina sen joka jakson alussa, kun siinä tulee se alkutunnari tai se, sit siinä näytetään niitä tauluja niistä samanlaisista tyypeistä, niin siis ne pelotti mua aivan niin kuin saatanan suunnattomasti. Että mä aina menin toiseen huoneeseen niin kuin kauemmas kattoo sitä alkutunnaria, kun mä uskallin olla siinä lähellä. Sitten aina jos mä olin vessassa, niin mua pelotti, että sieltä tulee vaan yhtäkkiä sieltä katon nurkasta semmonen lepakkonäsä. Niin sit mä joudun pitää aina ovea vähän sillä lailla raollaan. Se oli hirveän ärsyttävää. Ja sit tää perus joka lapsen kauhu, eli X-Files-tunnari. Siis se musiikki nyt itestään niin karmivaa, mut mun niin kuin tämmönen inhokkikohtaus siinä koko tunnarissa on se, missä se valkoinen hahmo putoo siihen sormen jälkeen. Ja sit yksi tämmönen tyhmä lapsuuden pelko oli se, että jos hiero niinku, tai jos koski niinku rintakehää, niin sit kasvaa semmoset jättisilikonit. Ja sit mä olin siis jotain tyyliin 5, tai en mä ollut varmaan eka luokkaakaan aloittanut vielä. Sit mä aina yritin vältellä koskemasta mun rintakehää. Ja sit jos mä tein tyyliin vaan tällain tai jotain vastaavaa, niin sit mä olin
ihan silleen kusisukassa, että voi ei, nyt mulle kasvaa semmoset isot silikonitissit, jotka vaan niinku laajenee ja lopuksi räjähtää. Ja silloin kun mä olin joskus ala-asteella, niin neloselta tuli toi Halloween elokuva, se ei ollut se eka osa vaan joku myöhempi. Kuitenkin sit siinä yhdessä vaiheessa se päähenkilö tyyliin peilaa itseä jostain näyteikkunasta ja sit siihen sekunniksi ilmestyy se Michael Myers. Ja sit jotenkin se kohtaus kanssa traumatisoi mua, koska aina kun mä katoin itteeni mun mutsin huoneen peilistä, niin mä aina jotenkin oletin, että kohta sinne taustalle ilmestyy joku tämmönen murhaajatyyppi tai Michael Myers. Ja tää on sit ihan perus tota, jokaiselle naiselle, mikä on sinällään tosi surullista, eli se, että tota, joku tulee raiskaa, että esim. Jos mä oon mennyt kotiin yöllä pimeällä ja sit mä oon poistunut tota, julkisesta, niin sit mulla on aina ollut avaimet kädessä, että mä pääsen tota, mahdollisimman nopeasti tavallaan sisälle turvaan, jos nyt tarpeen olisi. Ja sitten tota, just se, että ahistaa sikana, jos kävelee jostain yöllä kotiin ja sit tota, joku kävelee siinä perässä, joku mies. Niissä aina ajattelin, että tekeeköhän toikin nyt jotain. Ja sit kerran mä olin kävellyt tyyliin baarista kotiin, niin sit joku auto ajoi siinä vierellä, sit se hidasti mun kohdalla hetkeksi. Ja sit mä olin silleen, että aha. Mut kuulemma siihen aikaan oli joku tämmönen trendi, että jos joku ajoi autoa, niin sit ne hidasti aina ihmisten kohdilla. Ja sit tämmöset perus ennakkoluuloahdistukset, että jos mä oon vaikka junassa, mä oon nähnyt tosi monesti tämmösiä perustyyppejä, jolla on tota, semmonen musta trenssitakki ja sit jotkut tämmöset pirikiiturit tai yhtä lailla hirveet aurinkolasit, niin sit mä aina ajattelin, että okei, no jotain kouluampujia, ne varmaan räjäyttää tämän junavaunun, ja sit mä aina mietin, että mihin mä piiloutuisin, jos se nyt rupeis vaikka ammuskelemaan. Mut ehkä suurin tämmönen random pelko, mitä mulla on se, että joku tulee heittää happoa mun naamalle. Mä en sinällään tiedä, onko tää hirveän hyvä idea mainita tässä, koska no ensinnäkin se antaa varmaan ideoita. Ja sit viimeksi, kun mä olin maininnut tästä, niin mä sain Facebookissa kommentin, joka kyllä poistui sekunnissa, mut saipahan silti, että hei, mä tuun heittää happoa sun naamalle. Sit mä oon silleen hauskaa. Suolassa on hulvatonta. Mut tota, mä nyt sinällään luotan ihmisten järjenkäyttöä sen verran, että kukaan ei tuu heittää happoa naamalle vaan sen takia, että naama vähän ärsyttää. Enkä mä nyt mielessäni ole tehnyt mitään tämmöstä massiivista impaktia johonkin ihmisen, joka saa aivan täysin 100% obsessoitunut musta. Mut no, onneksi olen kuitenkin Suomessa, koska täällä ei ole tapana heittää happoa naisten naamalle, jos ne suostu menee naimisiin sunkaan. Mut kertokaa tekin, mikä on teidän pahin pelko tai typerin pelko tai joku tilanne, mikä on ylipäätään kuumottanut. Kommenttiboksi löytyy alhaalta ja tänään taitaa olla torstai jopa, joka tarkoittaa sitä, että illalla tulee toinen video 6:00, joten pysykää linjoilla ja nähdään! Varokaa heikkoa jäätä!